Pönöttämisessä on musta kaksi sellaista kulmaa, mitä mä nimenomaan haluan jotenkin tuoda tässä esiin. Se on semmoinen, se ensinnäkin, että siis toki koska me pönötetään kaikki, niin pönöttäminen on semmoista tietynlaista arvokkuuteen pyrkimistä. Sellaista, että siinä on semmoinen, nyt se menee semmoiseksi vähän semmoiseksi pönöttäväksi name-droppailuksi tässä kohtaa tietysti, koska tämä liittyy Aristoteleeseen. Jo muinaiset kreikkalaiset pönöttivät. Jo muinaisissa kreikkalaisissa Aristoteleen tämmöinen kultaisen keskitien ajatus. Ja siinä se, että kun ihminen hakee arvokkuutta ja arvokasta esiintymistä, niin se voi epäonnistua kahdella semmoisella tavalla, semmoisella niin kuin asteikolla, jossa kun arvokkuutta hakeva epäonnistuu sillä tavalla, että se niin kuin lässähtää, se menee sellaiseksi niin kuin leikiksi niin kuin jollain tavalla tai sellaiseksi niin kuin, vähän niin kuin itseironiseksi, mutta ilman, että huomaa itse sitä, jolloin sitten, no joo. Niin ja sitten on se toinen ääripää, jossa on sitten taas se arvokkuuden hakeminen menee niin kuin turhan tärkeilyksi. Se on sitä pönöttämistä, mistä me mun mielestä puhutaan. Mutta se on edelleen semmoinen skaala, missä liikutaan, jossa on semmoinen liian vähän, liian paljon, ja se arvokkuus on se, mitä haetaan. Sitten se toinen asia on se, mistä mä niin kuin, koko tässä niin kuin pönöttämistermissä ja pönöttämisen käsittelemisessä, niin mä jotenkin niin kuin pitäisin koko ajan mielessä sen sellaisen silleen moninäkökulmaisuuden, että pönöttäminen ei kyllä millään tavalla ole ikinä musta niin kuin pelkästään kielteistä. Me tunnutaan pitävän pönöttämistä jotenkin pelkästään kielteisenä ilmiönä, ja sehän ei ole sitä jo sen takia, just toi äskeinen musta semmoinen niin kuin arvokkuuden hakemisen niin kuin pointti, mikä siinä on, tai semmoinen tavoite, niin silloin pönöttäminen on hyvinkin inhimillistä ja hyvinkin sellaista, mitä me kaikki tehdään koko ajan oikeastaan jollain tavalla. Niin siinä on sellaista musta jotain niin kuin viatonta myöskin. Se on yksi kulma siihen.